nyt jatkuu. Ketään ei nyt väsytä yhtään, vaan tää katsotaan loppuun asti. Mehän jäätiin tänne. Mob Grindersin parin. Tää Grinder oli samanlainen kuin Jukseri teki sen hardcore jaksossa 23. Silloin kun vielä katsoin sitä sarjaa. Tää on nyt kolmas kerta, kun mä rakennan tää johonkin maahan. Tää on aina ollut hyvin toimiva. Oh my god. Let's go. Let's go, Masa. Jee. Yeah. Hyvä Masa. Jatko vai? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Noin. Sitten sama vaan kaikkia. Mä oon butterfly-klikkaa. Tää menee aika nopeasti tälleen muuta. 89, mutta toi ylimäärä. Jee, se ei edes tippunut alas asti, let's go. Wow. Milloin face reveal? Ehkä joskus. Mitä? Tän takia mä en halua, että tulee yö. Oh. Mun pitää aina mennä ajoissa tonne alas, että mä voin nukkua heti sen pois. Ja mä ois pitänyt vaan ottaa se sänky tänne ylös jopa. Ei tää nurmikkohan on levinnyt. Kato, kato. Oh, tää vesi ei leviä ollenkaan. Okei, okay, tää on täydellinen paikka kivellä ylös. Bro, älä jaksa. Tuolla on mobeja tuolla ylhäällä. Okei, okay, tää ei oo hyvä. Okei, okay, okei. Okay. Pois täältä. Aina mä tajun, että siellä on noin pimeitä sinne. Tulee mobeja. Ei nyt ihan oikeesti muuta. Loppuu täällä. Pitää löytää joku toinen lehti kiivetä sinne. Ja tänne tulee kunnolla hetkonen lehti. Niiden kyllä, niiden ei siis kuulu tulla tänne vielä. Siellä ei ole se systeemi vielä olemassa, mikä tuuppaa niitä tonne. Entä kikkailua vielä. Ehkä mä en muuten speedreaksi, mä tipuin, mun pitää kivetä tänne ihan kunnolla. Vasta, mikä ruppu redstone. Mulla oli kaksi täkkiä, siellä sanottiin kaksi täkkiä. No nyt hei, ekaa kertaa tänään mä pääsen muuten kotiin. Mä en ole käynyt vielä kertaakaan tänään tuolla kotona. Mä en ole käynyt vielä morjastamassa vasenta korvaa. Mitä pirua? Vasen korvaa. Vasen korva. Oh. Pitkästä aikaa. Mulla se on ikävää. Mä otan sitä vaikka kaksi stackia nyt. Mä en tarvii sitä kahta stackia, mutta niinku ihan täysin varmiksi. Mä en todellakaan halua kusta. Pitäisi tehdä joku pieni polku, mistä pystyisi ratsastamaan tosi helposti tänne. Kun näiden pahimpien metsäkohtien kohdalla ainakin. Mä oon selittää, miten tää toimii. Eli siis... Mä tein tuonne kaksi niitä semmoista niinku platformia sinne sisälle, sinne niinku vesitason yläpuolelle. Se on se, mihin ne mobi spawnaa. Ja se redstone-klokki laittaa ne vedet sieltä dispenserista aina välillä sinne, niin ne mobit tippuu tuohon siihen alatasolle, jossa on sitä vettä. Sitten se vesi ohjaa ne tuohon reikään ja tippuu tuossa reiästä tonne alas niinku one-hitteen. Mä en tiedä, kaikki varmaan tajunnut, mutta ihan saa. Mä voin linkata sen tutoriaalin kanssa sitten tän, kun tästä tulee YouTube-video, niin sen tonne deski. Ei nyt pitänyt laittaa restone. No niin, mulla ei oo muuten miekkaa ollenkaan. Ei tehdä tätä varten vaan Iron Swearin nopeasti. Siinä muuten tulee niitä mobeja ihan pirusti. Voin on kova äänisi. Oh! Oh, mä oon... Mistä on niin paljon witcheja? Mitä? Ei sit periaatteessa haittaa, kun se tulee redstone ja okei, muutenkin hyödyllistä. Sitä ei suosta kuole. Mitä? Noniin. Mä näyttää tosi tyhmältä, kun mulla on kolme renderissä. Mutta se on vaan sitä varten, että tänne kai spawnaa välillä ehkä vähän enemmän tavaraa. Mending Villager ja Kamojen Enchantaminen. Voisin niinku aloittaa tekemään semmoista trading hallia, mihin mä tungen sitten se Mending Villagerin ekana.
kohta voi lähteä meneen täältä ja enchanttaamaan. Mitä mä haluan enchantata? Mä haluan enchantata sitä mun diamond miakkaa, ehkä leggingsia. Aina mä haluan muuten swift sneakin. Ota, mun on pakko katsoa, pystyykö sitä saada enchanttaamalla. Okei, sitä ei voi saada enchanting tableista. Jee. Otan nää boonit. Jee! Let's go. No niin, nyt voidaan enchanttailla vähän. Tähän vaan miekkaa. Tähän tosi... Eiku, mitä se on muuttunut? Se on jokin knockback. Pit voi persen persen. Knockbackihän mä en todellakaan halua, joten mä vaan otan ton pois ja enchanttaan uudestaan. Knockback on aivan kau... Ei juman kautta. Eiku aina, mut itse asiassa kyllä toimii näin. Mä voin ottaa vaan... Mulla on nyt timanttia, niin mulla ei ole hätää. Voi pirun smait. Mitä nyt? Mä en saa mitään. Please. Mä haluan vielä enchantailla vähän. Mä en tiedä, että tässä mun pitää niinku rampata tässä välillä. Se ei ole kovin kätevää. Wapan gangnam style. Nestep tetsten tyn nesteri tytiotiotin. Nestep tetsten tyn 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 tyn. Wait! Se on paras! Wait on paras musiikkidiski. Oh my god, yes. Yes, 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 yes. Mä oon pelkästään sweeping LG Sharpness, okei. Okay. Tarvin Sharpnessin... Toisen Sharpnessin ja Fire Respectin, Unbreakingin ja Lootingin. Mä näkin trikon nää. Mitä mä tarviin nyt siis? Mä tarviin Fire Aspect 2, Lootin 3. Nyt mä otan vaan ne miekat, missä lukee joko Lootin 3 tai Fire Aspect 2. Nyt mä alan kyllästymään tällaisen pelleilyyn. Yes! Noni, nyt enää Fire Aspect. Ah, kattokaa! Yes! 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 Vähänkö kesti? Ei. Siinä tuli knockbacki. Siinä tuli knockbacki ja mä en halua sitä. Kattokaa, sinne se meni. Ja jatka vaan. Mitä tarina? Yes! Let's go. Mahti pontikasta. Katselin! Ei nyt taaskaan. Kattokaa! Please! Please! Mun ei pitänyt edes enchantata miakkaan, mutta enchantata butchit. Mun nyt se tuli näkyviin. Please! Ei knockbackia. Mun yksi pyyntö. Ei helvetti! Nyt ihan oikeesti. Mä en pysty enää. Mä en pysty. Mitä? Mitä tää on mahdollista? Okei. Okay. Ei huono. Mä oon ottanut noista kokonaan pois. Okei. Okay. Okei. Okay. Käy. Seuraavassa streamissä mä enchanttaan kamoja loppuun. Ja sitten mä teen sitä pirun trading hallia. Villager trading halli. Böli, böli, köli. Tänne jäätiin mukaviin kuvioihin. Oletko kun... Mä näen pesän neuvon. Okei, okay, kyllä kohta nousee. Ihanaa. Jippikaijee, lisää miakan enchantausta. Ja muutakin enchantausta. What? What? Tossa ei todellakaan pitäis käydä noin. Miten se räjähti? Korjaat. Hei! Yes! Yes! Se on siinä.
No kombaina, ei tonne. Jos no kombainaan sen ton kanssa, niin on vähän halvempi. Tätä sitä ei oo too expensive yhdistää näitä kanssa. Freeze. Okei, hyvä. Joo, käsittelen. Kun välillä ei vaan pysty yhdistämään noita. Mä se vaan sanoo, että too expensive, ja sitten ei vaan pysty ollenkaan yhdistämään niitä. Niin koskaan. Vähän perseestä. Mä en tiedä, mikä se maksimileveli on, millä pystyy yhdistämään, mutta... 27 ei paha. Hei, kaksi uutta levyä! Cat! Let's go, Cat on ihan pirun hyvä. Oh my god, niin mulla on 4 levyä, mitä? Mä haluaisin, että Jykseri järjestäisi jonkun Battle Royale kisan tai joku parkour-kisan. Mä haluaisin nähdä, kuinka hyvin mä pärjään siellä. Musta tuntuu, että mä pärjäisin aika hyvin. Aika hyvin pärjäisin siellä. Nää, mitä mä laitan tänne, on mun uskollisia katsoja, jotka on ollut tänne. Okei, Applitsi on vaan lahjoittanut tilauksia muutaman. Se nyt ei ollut tänne niin paljon. Mutta... Ja Aukikin on tilannut ja Evinkäät on tilannut. Maso. On laittanut tuhansia viestejä mun servulle ja se on täällä aina täällä striimeissä. Arska on ollut täällä striimeissä since day one. Joo. Että nää pitää ansaita. Yes. Oli hyvä, nyt mulla on kypäräkin. Mä en liitty tarviin Gunpowder Farmia varmaan koskaan. Mulla on täällä ihan kyllästi Gunpowderia. Ja siis mä tarvin lisää, mä oon tullut tänne hakkaan näitä. Heels touchin nyt ehkä kuitenkin. Ei mua kiinnosta, ihan saa, mennään täällä. Nyt mulla on kaikki. Nyt mä yhdistelen näille. Mä nimesin mun kaikki tuulit ja kaikki armorit mun uskollisimpien fanien ja seuraajien ja streamin katsojien ja Discord-chattajien mukaan. Discord-server-chattajien mukaan. Piksu, Appletsi, Aukki, Ebinkät, Kattis. Maso, Arska ja Mustapavu. Joo, no niin. No niin, mitään on enchisti täynnä. Voidaan lähteä miniin. Ihanaa, mä pääsen pois täältä. Katsokaa, tuolla se mötikkaan. Tuolla mä vietin paljon hirvittäviä tunteja. Tunketaan se vaikka tohon. No niin, mikä me aletaan kuunnella? Tää on hyvä kohta, mitä? Tässä on tämmönen kohta. Tää menee top 3 levyihin tai jotain. Tää menee neljäkin top 3. Paras Wait, sitten Cat ja sitten tää. Mä en oo mikä täälläkään Trip, eikö se ole? Joo. En tiedä miten se kuuluis lause, mutta... Trip. Chirp. On hyvä. Mä haluaisin kanssa rakentaa mutta jotain hienoa. Mä en rakentanut pitkään aikaa mitään hienoa. Viimeksi tehnyt Villager Breederin, joka ei ole mun mielestä kyllä kauhean hieno. Ja Trading Hall, sitä voisi kyllä oikeastaan suunnittelemaan. Se voisi olla ihan kiva semmonen seuraava projekti. Pitää voisi tehdä semmosen hienon ja aika isonkin, että sinne mahtuisi niinku muutama kita Villageria. Voisi itse asiassa mennä vähän istuttaneen puilta tuonne lähelle, koska tää alkaa näyttää vähän karulta tää lähiympäristö tässä. Tälleen vaan tähän, niin kuin tässä ennenkin oli, niin kuin mä hakkasin ne kaikki pois. Melkein voisin kyllä vaan laittaa pois päältä ton mun oman teksturipäkin, koska se ei ole suurempi valiin tarvitse, että se on PvP-pack. Mä menin sillä vähän katteleen vaan sinne. Mä en niinku tee vielä mitään, mä vaan katteleen, että mihin pitäisi tehdä se. Niin toi mun piti trimmata tosta, niin kun mä muistan, niin mä teen sen nopeasti. Tosta voisi tehdä, tosta polkua pitkin voisi tehdä semmoisen hullun sillan tohon päälle, mutta... Muuten oikeesti, hei. Hoitas. Ensin tähän, tästä niinku muokkaa semmoset pikku portaat tai semmoisen kivan... Vaikka semmoinen, tai semmoinen riippusillan tästä tonne. Venas. Toi on muuten hyvä idea. Tästä ne pitää muistutella mua. Riippusilta. Semmoinen, mikä vähän roikkuu. Semmoinen tästä tonne. Ohon niin ei voi tehdä enempää villagereita, jos niillä ei ole enempää belejä varattu villagereille. Tässä on nyt 7 belejä, ja tänne voi tulla maksimissaan 7 villagereja. Mun itse mä vien tätä pois näitä, niin kuin vaikka 5 tai 4. Sitten tänne voi tulla sen verran lisää.
Tai mä voisin laajentaa tätä vaikka maailmalle ja tehdä sinnehän pirusten belejä. Nyt tästä voisi olla paljon isompi. Ei kun ton vuoren sisään. Se voisi olla aika hyvä. Teinkö mä sen vaikka tähän? Olisiko tää ehkä parempi paikka? Sale joo. No tässä. Tänne mä olikin voisin vaan laajentaa semmosen ison huoneen. Mä en tiedä miten mun kannattais säätää se zombie villager homma, koska mä en tiedä jaksanko mä säätää sitä tässä vaiheessa ainakaan vielä ollenkaan. Voisin tehdä tästä semmonen kaksi kerroksisena, että ois niinku kaksi tasoa, missä näitä villagereita ois. Mitäs mä miettiä tätä? Okei, missä mä teen katon? Mä en mikä päättänyt. Oisko pakka vaan... Tää on hyvä perus. Oisko toimia? Jos tekis niinku... Tolleen. Sale joo. Mutta tää kyllä näyttää liian jotenkin semmoiselta... No oikein se tällainen suorassa tolleen, niin tää kyllä ehkä toimii. Piikki menee rikki, pitää nyt kohtaa. Jee! Mitä? Venä, mitä? Onko toi feikki? 180 katsojaa, mitä? Se oli legit feikki, okei. Miten toi, miten tonne pystyi tekemään jonkun feikki raidin? Vähän random ehkä. Kyllä tää muoto nyt vähän alkaa tässä mun päässä hahmottua ja muutenkin tää alkaa niinku hahmottua aika hyvin. Ja mä voin sanoa sen verta jo nyt, että tästä tulee hienoa. Ja nyt mä sanoin sen noin, mutta sanoin sen nyt noin. Hetkone. Te ette varoittanut mua. Mutta toi oli niin lähellä. Okei, okay, jes, mä muistin. Durability 41. Oh. Okei, okay, jes. Joo, eka, minkä mä hankin. Eka enchantti, minkä mä hankin on mending. Tai siis eka toi villager, on mending villager. Seinät ehkä aukista. Mä siis se menee tän katon kanssa vähän huonosti, se näyttää niin, se on niin sama. Nyt on nyt vähän pakko tehdä niin kyllä. No niin, hei Latti, semmosin tehdä semmosin, mä sekoitan tässä niinku kaikkia niitä undensity, polished undensity blockeja, stone brickkejä, smooth stone blockeja. Diorite, polished diorite blokkeja. Siitä tulee oikeastaan hyvän näköinen, se toimii aika hyvin semmonen, että sekoittaa monta eri. Kyllä siihen ei ehkä kuitenkin nyt yritetään tekemään oukista sitten. Mä voin tehdä ne heti. Oho, sehän näkyy jo tänne. Ei toimi nyt kyllä kauhean hyvin, että nää on näin samansävistöt nää tässä. Jos tunkee joka väliin, missä on villager. Mä teen tolleen, toi on erikoinen ratkaisu, mutta mä teen silti tolleen. Erikoiset ratkaisut on välillä hyviä ratkaisuja. Itse asiassa kulma voisin kyllä mieluummin tehdä. Tällä, joo, sale. Mä mietin sitä kanssa, että mä laittaisin logit ulospäin, mutta mulla on vähän vaikea päästä niin villagereihin käsiksi kunnolla, koska ne on silleen... Ne villagerit tulee niinku vasta tänne, näin syvälle. Niin sitten, ota sinun varassa, toi dirtti on nyt se villager. Mä tunkisin tähän blokkeja. Mun pitäis niinku, mulla on vähän vaikea päästä siihen villagerin käsiksi, niin kun mä oon just sen kohdalla vasta. Mä en kans näe niitä niinku yhtään. Niin mä en ehkä tee silleen. Tää näyttää nyt tällä hetkellä vähän köyhältä. Mä pitäis hakea niitä redstone-lampuja, niin senkin vähän parantaisi tätä ulkonäköisesti. Se lattia kans pitää tehdä, niin sit siitäkin tekee paljon työmoa. Muuten tää on niinku aika lailla selvillä, mistä mä rakennan eri kohdat. Niin kun nää seinät on selvillä, niin se on kuin tuolla. Lattia on selvillä, mut portaat. Millaiset portaat mä teen tää? Ruseema, sit se näyttää liian köyhältä, jos se on sama kuin tää taso tässä. Vai näyttääkö? Ei se kyllä ehkä itseasiassa näytä. Noin, tää on mun mielestä aika hyvä. Joo, jotain hyvä, tää on hyvä. Hemmetti, mä haluan pelata enemmän ja editoida vähemmän. Ryhällään näitä rakentamista ihan täysin, mä en puhunut mitään taas kahden hetken. Ei. Mitä nyt? Voi nyt perre! Ei oo niin monimutkaista, no niin. Mä en edes tiedä, miksi mä peitän noin aukon, mutta mä en vaan halua jättää tonne mitään random tyhjää koloa. Se on vaan jotenkin häiritsevää.
eli siihen lattiaan tulee 4 eri tavaraa. Sitten tulee, kun mulla on dioriteja muuten edes. Se joo, niin sitten ei mulla oo sitä. Mä en tiedä, onko mä menossa kuitenkaan erikseen mainaan sitä. Se sopii kyllä siinä aika hyvin. Hemmet, pitäis mun kuitenkin koittaa etkeä jostain vähän dioriteja. Eikö sitä voi kraftata kvartsista? Venaa, mitäs se toimikaa? Oh, yes, yes, yes! Mitä mulla ei mitään hätää? Yes, täydellistä. Nollasta, tollasta. Noi. Eiks yksi redstone lampu vaadi yhden glowstone mun mielestä? Eikös se resipi ole? Mä olen varma, että on tälleen. Mä en käyttänyt redstone lampua koskaan tällaista. Joo. Noniin. Kiitos kun katsoit sekä YouTube-videon että streamin. Seuraavalla kerralla on Trading Hallin valmistaminen. Oho! No joo, tuolla on niitä väliä. Seuraavalla kerralla on Trading Hallin valmistaminen. Kiitos kun olitte täällä. Ja heippa.